Tänään on joka päivä joulukuuta ja me myydään mysteriboksia 1 eurolla, koska on ensimmäinen päivä. Tänään on 2. päivä joulukuuta, 3. päivä joulukuuta, tänään on 4. päivä joulukuuta, 5. päivä joulukuuta, 6. joulukuuta, 7. joulukuuta, 8. päivä joulukuuta, 9. päivä joulukuuta, 10. päivä joulukuuta, 12. päivä joulukuuta, 13. joulukuuta, 14. joulukuuta, 15. joulukuuta, 16. joulukuuta, 17. joulukuuta, 20. joulukuuta, 23. joulukuuta, tänään on 24. päivä joulukuuta. Tänään on tosiaan 30.11. vähän behind the scenes tästä joulukalenterista, koska TikTokissa on vaan tietyt päivät. Mulla on nyt kampissa ostamassa mysteriboksin tuotteita. Ja sit ihmiset voi niinku ostaa niitä mysteribokseja. Eka päivä, eli huomisen boksi on 1 euro. Toka päivä on 2 euroa, 3 euroa, niin päin pois. Ja jouluaatto on 24 euroa. Et mulla on vähän stressi, että ostaako kukaan sitä vai ei. Ja me mennään ostaa pari semmoista mysteerituotetta ja laitetaan niille boksiin ihan kerrallaan. Ja katsotaan miten menee. Mä ajattelin ottaa sitä Glass Ulsonita ja sit ajan kanssa nostaa niitä hintoja. Me kuvataan tänään voit 1-10 tuotetta, niin tää voi olla main yksi tämän kuvaussession kalleimmin. Sitten aloitetaan alhaalta ja nostetaan ylös. Ois se iloinen, jos siellä on joulu tämmönen sisällä. Kuka ei ole? Ei, mä olen tosissaan. Lopetan meemaan. Tonttu suksilla. En tiedä, jos tää on vähän random. Niin, en mä halua sitä mun kotiin. Ei sovi mun sisustukseen, ei mulla ole sisustusta. Vaikea kyllä keksiä, pakko sanoa. Te voitte kommentoida alas, mutta nää on päätetty jo, kun tää video tulee, niin se ei auta. Nyt mä kokoon tän laatikon, jos mä osaan. Mä oon itse asiassa tehnyt tätä töissä aikoinaan. Ja no, en kyllä osaa aina, heitä on vuosia. Kovaa duunia. 20 euroa. Tää on tyyli netistä oli 12 euroa. Miten uun maksaa 17 euroa? Mun valin nuorin maksaa tuli 5 euroa. Oliko sellainen, jos saisit Funko Popin? Kyllä. No näitä hahmoja. Joo, Star Wars pelikortit, let's go. Nää näyttää ihan hyvältä. Tai no, on tässä muitakin vaihtoehtoja, mut musta tuntuu, että moni olisi tyytyväinen näihin, toivottavasti. Me tarvitaan jouluisat sukat. Eikö se ole hyvä tavoite? Onko yhdet 12 euroa? On vissiin. No niin, Happy Socksista. Sukathan on oikeesti clean, kattokaa, mä voisin itekin käyttää näitä. Logi bangerit, mitä ihmettä. Tosiaan ajattelin ottaa tämän haasteen joulukalenterilla, koska mikä on varmin tapa aloittaa kuukausi joulukalenterilla, totta kai. Ja päivän toka olisi peruna, se on mun mielestä aika kova. Et toivotaan, ettei käy mitään pahaa tänään, mutta en mä usko, että kukaan suuttuu perunasta. Kukaan nyt ei tykkää perunoista. Kiinnostaako sua mysteriboksi? Ei, kiitos. Yes. Kiinnostaako teitä? Joo. Let's go! Ajus on vaan. Joo. Let's go. Haluatko avaa siitä? Joo. Joulukalenteri, let's go. Hyvä tapa aloittaa joulukuun. Se oli siinä. Kiitos paljon. No, oliko se tyytyväinen vai ei? Se näytti kyllä ihan hymyilevältä. No, on se 8 kertaa se voit olla. Mut se onnistui heti, niin katsotaan onnistuuko uudestaan. Mä jätin siihen tuotteeseen hintalapun meemille kohti. Tulee hyvät naurut ainakin mulle. Haluatko ostaa mysteriboksin? Käynkö mobiilipäin? Käy. Se on 2 euroa. 2 euroa? Joo, siellä voi olla ihan mitä vaan. Kannattaa valmistautua suureen yllätykseen tai pettymykseen. Selvä. No, elämä pitää ottaa vähän pettymykseen. Niinpä. Niin mun vanhemmatkin on sanonut mulle. Saatoit 2x358. Tänään ei oo mun päivä. Ei se mitään. Kohta on. Siitä voit avaa, jos saat auki. Jumas kuinka peruna. Let's go! Mä sanoin, että tulee hyvä päivä. Tätä mä halusin. Mä oon puhunut tässä koko päivän, että tää on mun paras tuote täällä. Siis joo. No niin. Tää on luokka. Hei, onnittelut. Ei kaikille tuu perunaa. Ei, oli selvästi tyytyväinen. Päivä parani ihan huomattavasti. Et jos te haluatte seuraavan tuotteen, niin kannattaa olla kampiin valppaana. Tosiaan toi peruna oli varmaan kallein ja arvokkain tuote. Niin nyt on jotain ei niin hyvää, mutta mä uskon, että joku kyllä ostaa tän ihan ilomielin. 3 euroa alkaa olla aika paljon rahaa, niin katsotaan saadaanko myytyä tää vai ei. 3 euroa. 3 euroa. Siitä voit avaa. Let's go! No niin, takas 2000-luvulle. Tää tulee hyvää käyttöä. No niin, oliks vartti 3 euroa? Kyllä. Jees, ole hyvä. Kiitos, ole hyvä. Hei, hyvää aikaista joulua. Samoin hyvä. Joo. Haluatko ostaa mysteriboksin? Sorry? Jees. Haluatko ostaa mysteriboksin? How can I help you? Do you wanna buy a mystery box? What's the price? 4 euros. Yeah, I'll buy it. Let's go. I got 20. I don't have that, I have change. You have change, yes? I have no change. I'll change it. Yeah, I don't know if it's left. We'll yes, see. Already. We'll see, yeah. Mä sain, että se antaa mulle 20 vähän tippiä, mutta ei ollut ihan siinä kyllä. En muuten miettinyt, että se olla vaihtorahaa, mutta en mä nyt... Jos joku haluaa ostaa, se ostaa. No niin, nää tuli takas. Haluatteko nyt ostaa? Se on 4 euroa. Viimeistä olla 3, eikö se ollutkin? Let's go! That's alright. Ava vaan. Let's go!
No niin, ole hyvä, ole hyvä. Hei, hyvää joulua vähän ajoissa vaan. No. I don't wanna take it. No, don't give it to me. No. I can take it. I don't know. Is it food? Just purchased it in that store. Yeah. Alright then. I can. Anyway. Yeah. No worries. Good luck to you. But I kävi ostaa tosta läheltä jotain, joku burgeri, mitä se ei voi syödä. Sanoin, että se ei lyö lihaa. Että saa vaihtorahaa. Ei, me tuote meni just enää edestä. Musta tuntui pahalta. Ei oo joulun teemaa. Ei oo joulun ilo tää. Pilasin just jonkun joulun. Pistäkää tykkää sitä äijän takia. Päätettiin sen sijaan, että tultais Kampissa tulla ulos ihan omasta tahdostamme, että voidaan myydä tuotteita. Katsotaan, onko kukaan 5 euron paketti. Let's go. Haluatteko ostaa mystery boxin? Mitä se maksaa? 5 euroa. 5 euroa? Joo. Siellä voi olla mitä vaan. Joo, ei se haittaa. Katsotaan. Noniin. Tuo, tässä mun vyötäs on kohdalla sit sopivasti. Katsotaan. No, tässä haluatko sä nyt heti vaan? No siis boksi voi mennä välissä, et en voi luvata, että se on vielä tässä. No niin. Mut ei mulla ole vaihtorahaa. Tai on mulla ehkä, katsotaan. Katsotaan. Se on 4 euroa 45 senttiä. Onko se varma? Okay. Let's go, en voi olla tässä. No niin, pelikortti. No niin, let's go. Mä tarvitsin sen. No niin. Yes. Ei, ei mitään. Yes. Moikka. Moikka. Okay. Yes. No on kyllä clean sukat. Toivottavasti kukaan ei pety. Oli 12 euroa, mä myyn ne 6. Haluatko ostaa mystery boxin? 6 euroa. Sitten ei ole paluuta sitten. Siellä voi olla mitä tahansa. Siellä voi olla aika peruna, niin kuin voi laittaa sinne perunan, mutta se on sustakin, niin mä haluan painostaa. Muuten jos sä tykkää, niin sit on paha mieli. Myydään mystery boxiin. Paljon. 6 euroa, mutta tässä on jono. Jos hän ei osta, niin sit voitte ostaa. Onko se nyt 100 varma? Mä en lupaa, mitä siellä on. Joo. Avaa vaan. Let's go! Joulusukat! Are you serious right now? Mä en tiedä, oliko silleen arvostaa. No. Yes, ei mitään. Just toi, että se ei ehkä ollut se arvosta. Mä en ollut varmaan, oliko se iloinen vai pettynyt niin sukkiin, kun oli 12 euron sukat, mutta se maksoi niistä 6 euroa. Sinänsä se oli vörtti, mutta sun on sukat. Mulla oli hienot sukat. No niin, mutta oikeasti hienot sukat. Meillä loppuu tuotteet kesken ja meillä ei vielä aikaa, niin me käydään ostaa pari lisää tuotetta. Saadaan TikTok-klippejä valmiiksi tulevaisuuteen, kun me kuvataan tosiaan pari kertaa nää. Et ei kuvata joka päivä, se olisi vähän raffi tulla joka päivä tänne kuvaamaan, mutta niinku silloin tällöin. Mitä mieltä sä oot kiksistä? Kun se ei ole siellä unisex-tuote välttämättä. Mitä olisi R-kioskilta leipä? Olisi kännykkä. Meillä on vielä toi liina, eikö mikä toi on peite, mikä on 15 euroa. En nyt tiedä, onko se hinnan väliä. On nyt vähän väliä siinä mielessä, että jos myy sille jonkun 10 euroa, jonkun 2 euroa, se on vähän melkein jopa ilkeä. Että perhonen nyt oli hauska vaan. Mietin näitä sandaleja, näkö on 15 euroa, eikö se olisi aika realistinen summa? Mietin, mitä nykyään nuoriso oikein haluaa niin sähkötupakan lisäksi? Mä voin ihan sähkötupakkaa alkaa jakamaan tää. Tultiin shoppailemaan lisää, mä en tiedä. Kommentoikaa alas, olisitteko se tyytyväisiä tähän? Mä ainakin olisin. Haluaisin ostaa mystery boxin. Vähän haluut. Bro seksuaalisoi mua, mitä ihmettä. Niinku, tämmös mun pitää kestää joka päivä. Ihan törkeä toiminta. Miehet on sikoja. Haluatteko ostaa mystery boxin? Tuo on ollut pisimpää, kukaan ei halua ostaa mun 7 euron mystery boxiin. Niin, heti kun nousi eurolla, niin meni heti taso ihan yli. Haluatteko te ostaa mystery boxiin? Haluatko ostaa mystery? No niin, let's go! Se on 7 euroa. Okei. Se on aika paljon jo. Ei, se on hyvä hinta. Mystery kiinnostaa aina. No niin, let's go! Mahtavaa. Siellä voi olla mitä tahansa 0 euron arvoisesta 5 miljoonaa euroa. No kyllä tästä ilosta niinku. Niin. En tiedä, kuinka todennäköisesti 5 miljoonaa on, mutta... No niin, let's go. Mä en tiedä, onko se ihan ajankohtainen tuote, mutta... No ehkä tälleen Joo, voi antaa joululahjaksi joulu eteenpäin. No niin. Se on siinä pinkkinä, että no niin. Vuodenvaihteen jälkeen lähdetään solille. No niin, yes. Hei, kiitos paljon. Yes. Mä sanon suoraan, että ongelma on, että myydään mystery boxia, niin sehän on mysteeri. Niin kun sä oot aikuinen ja siellä on joku tuote, mikä on enemmän nuorille, niin eihän se ole sitten hyvä tuote. Ja sitten kun sä oot nuori, silloin tuote, mikä on enemmän aikuisille, niin ei silloinkaan hyvä tuote. Et se on vähän vaikee. Mutta se on mysteeri, sä tiedät, mitä sä teet. Ja mä aina tykkään varoittaa, että jos sä ostat, niin semmoista se on. Nyt se arvo on ollut aina tuplalla, eikö se ookin? Nois vähän kalliimmissa. Se yhdessä oli yli 4-kertainen, kun mä myin sen lampu jollain 3 eurolla. Eikö se oli 5-kertainen, jos oli, mä en muista paljon se oli. Haluatko ostaa mystery boxiin? Paljon se maksaa? 8 euroa. Mulla on vaan kortti. Voi olla 0 euroa arvoinen tai 100 euroa arvoinen. Ei voi tietää. No niin, onko se nyt 100 varma? Siitä ei ole sit paluuta. Siinä on 7 euroa.
Jotakos skämmää mua? No niin, jees. 20 senttisiä, niistä mä tykkään. Siitä vaan avaat. Paita. Let's go, huppari. Kiitos. Ei mitään. Sä sen ostit. Ei kyllä mulle mää. Se on vähän paha, kun vaikea löytää oikein kokosta. Jees, kiitos paljon. Jees, hei, hyvää jouluodotusta. Moikka. Ja me voi olla ihan mitä tahansa 0 eurosta 10 000 euroa. Mun elämän säästöt käytännössä. Oisko vaan, miten siellä on oikeesti 10K? Haluatteko ostaa Mystery Boxin? Vähän kiinnostaa. Milloin lähtee? 9 euroa. 9. Siellä voi olla mitä vaan. Sä voit ostaa yksin. Te omat päätökset. Let's go! No niin, siellä voi olla mitä vaan. Siitä vaan avaa. No niin. Piileisiin jouluöihin. Let's go. Hyvä. Yes. Kiitos paljon. Hyvää jouluodotusta. Moikka. Siinä oli päivän tuotteet. Jatketaan varmaan viikon päästä uudestaan. Let's go. Hyvää jouluodotusta sullekin. Itse asiassa varmaan on jo joulu, kun katsot tätä YouTubessa. Nyt jatketaan meidän Mystery Boxin kuvauksia. Tällä hetkellä tyhjä Mystery Boxin. Katsokaa, kuinka hieno tää on. Mä tein itse, se vähän kastu tossa matkalla, kun ulkoinen ihan surkea sää, mutta jatketaan Mystery Boxin myymistä niin sanotusti, että nyt otetaan päivästä 10 päivään about 20, katsotaan kuinka hyvin saadaan myytyä, ja mulla ei ole tosiaan kuin muutama tuote mukana tällä hetkellä, niin pitää käydä ostaa taas niitä, joten let's go. Sitten mä oon miettinyt, että jos olisi niinku boksi 20 kohdalla, niin ne kaikki olisi vähän kalliimpia, tiedätkö? iPhone 14 Pro, 512 giga. Sä oot joku, tiedätkö, keski-ikäinen, ja sä oot tämmösen hienon näppäimistön, niin et sä oot sillä lailla vau. Niin. Niin. En mä tiedä, teekö mitään semmoisia. Mutta se onkin, kun se on Mystery Boxi. Mun mielestä joku näppäimistö olisi ihan nice. Mikä päivä taas? Pitää olla alle se euromäärä, koska se TMF 300. Niin, pitää tehdä voitolla jokaisesta boksista. Niin. No siis nyt me muistetaan 10-20, eikö 19. Jos se olisi näppäimistö, niin pitäisi olla sitten semikallis saman tien. Mm. Että se olisi niinku worthy niin sille ostajalle. No katsotaan itselle, niin vitsi, mä tarviin itsekin setupin. Niinku mulla ei itsellä ole setupia ja mä ostan tota f***kkejä jollekin muille. Mä itseasiassa mietin Funko Poppia, eikö se olisi ihan hieno, mutta ne on aika, mä en tiedä, niin kuin moni oikeastaan haluaa Funko Popin. Onko se hieno reppu? En tiedä, tuli joka kaupassa tää sama, mutta eri merkki. Niin on just se. Olisiko se iloinen tästä? Ois. Mun mielestä oikeastaan aika clean. Niin kun ne olettaa, voi olla, että jotkut oikeastaan olettaa, että siellä on jotain kallista. Ois se iloinen tosta, mun mielestä näyttää ihan fine. Olisiko patteri? Mikä patteri? Lämmin, ei ole kylmä talven. Ei mut loukki oikein. Siis. Mut se ei semmonen innostaa, en mä innostuisi sen. Kyllä ostaisin OnePlade. Voin laittaa mun vanhan OnePladen sinne, mitä mä en itse käytä. Musta OnePlade on ihan hyvä. Niin, mut se on vähän puskee vähän näitä mun lompakon rajoja. Niin. Tai no on just joku vikapäivä, eiku siis 19. Ja tää on hyvä, kun tän voi antaa vaan eteenpäinkin. MP toi näppäimistö ihan siellä, 35 euroa. Ei siis mulle, vaan boksiin. Niin olisiko se tyytyväinen siihen? No joo, mulla on jo hyvä näppäimistä. Kyllä. Mahtuu kyllä. Kyllä joku voi antaa jollekin niitä pikkuvälille lahjasta tai jotain joululahjasta. Siis mulla on paineet pakko sanoa, että kun ne kommentit on mitä saa ollut, niin mulla on paine tosta jotain kalliimpaa. Niin kuin mulla on melkein. Juu. Ja onhan ne kaikki ollut kalliimpia niin oikeesti, niin, paitsi se peruna. Jengi ei tajuu, että sä tai ajattele niin kuin. Sä myitte 7 euroa, sä tienasit tästä 300 euroa. Nää siis kaikki mitä me roustataan tässä, niin on meidän mun TikTok-kommentteja, mitä on tullut niin näistä bokseista. Että näette kaiken, TikTokissa ei näe kaikkea. Onks tää hyvän näköinen? Onks se 25, eikö se toi? Joo. Onks se 8 yhteen? Joo, mä tarvii ainakin 9. Moro. Niin on tuolla vierheydessä on vissiin Monopoly, mä en tiedä onks täällä. Monopoly on semmonen klassikko. No niin, löydettiin hyvä. Skylines. Hyvä lautapeli, let's go. Mä menin jo yli 100 euroa, miten sä tiedät? Kun mä myyn nää oikeesti tuplas kalliimman, mä otan videolle. No niin, let's go! Jouluhattu päähän, itse asiassa tää paita päälle, niin mä otan vielä joulusemmalta. Niin kun meillä on boksi päivitetty, vaatteet päivitetty, kohta ollaan jouluaatos. Tänään on tosiaan vasta 8. joulukuuta oikeesti, mut kuvataan nää etukäteen, koska on yksinkertaisesti helpompaa kuvata nää yhteen niin kuin putkeen, kun saadaan tulla uudestaan. Meidän 10 päivän boksi on 20 euroa, maksaa 10 euroa, sieltä tulee 20 euroa. Niin kuin aika hyvä ostos mun mielestä. Kattokaa meidän upgradeattu boksi, se on vähän raffin näköinen sisältö kyllä. Se on tällä itse teipattu, mutta ei sillä ole niin väliä.
ei sillä ole väliä, mitä se näyttää ulospäin, vaan mitä siellä sisällä on. Matkalla pohjalle toiseen suuntaan, mihin mun kanava on menossa. Sekä tykkää sitä videoa, auttaa mua sieltä aika, tai tässä kalleen video, mitä mä oon tehnyt tähän mennessä, niin auttaa mua ihan sikana, jos sä vaan tykkää tästä videosta, ei sen enempää, ei sen vähempää. Haluatko ostaa Mystery Boxin? Yes. Haluatko ostaa Mystery Boxin? En mä uskalla. Et uskalla? Haluatko ostaa Mystery Boxin? Yes. Haluatko ostaa Mystery Boxin? No niin. Ei jos on tarvetta rahalle vissiin. Haluatko ostaa Mystery Boxin? En halua. Yes. Ei ilmanen rahaa kelpaa kellekään. Haluatko ostaa Mystery Boxin? Haluatko ostaa? Kuinka paljon? Tää on päivä 10, niin tää maksaa 10 euroa. Mä lupaan, se on tuplasti sen arvonen. Oh, rohkea, ota riski, se on se arvosta. Okei. Okay. Let's go! Käteisellä vai? Mulla käteisellä. No niin, smooth. 60 löytyy. No niin, sattumaa, God's plan. Siitä vaan avaa. Jee! 20. No niin, tuplas. Oliko sen arvosta? Oli, kyllä. No niin, yes. Hei, yes, hyvää joulua vähän ajoissa. Ei kelvannut kenellekään muulla ilmanen rahaa vissiin. Laitakaa nyt kommentteihin, että ei ollut sen arvosta. Mä haluun nähdä, mä haluun nähdä. Haluatko ostaa Mystery Boxin? Se on, me kuvataan niinku päivää 11-12, niin maksaa 11 euroa. Mulla on vähän ajoissa liikkeellä. Mitä sit voi? Se voi olla mitä vaan. Se voi olla vaikka peruna. Mä skippaan täältä. Joo. Ehkä se ihan paras mainonta, jos mä sanon, että on peruna sitä. Haluatteko ostaa Mystery Boxin? Me kuvataan päivää 11, se on 11 euroa. Niin, se on vähän kallis jo. Ensi kerralla. Mulla ei varaa ostaa talvikenkiä ja sitten mä Mystery Boxin tappiolla. Sitten nää äijät kommentit, joo, mun menee tunteihin ne kommentit. No tää. Niin no tää. Mä oon jo voitolla automaattisesti. Me sitten joo. No niin, ootteko te valmiita? Joo. Ei kun varmoja. Kaikki käy. Okei. Okay. Paitsi, no. Onks se tasan 11 euroa? On. No niin. Ootteko te varmoja? Vielä voitte peruuttaa. En mä oo varma. No niin, no niin. Avatkaa vaan. Oho! Let's go. Kiitos. JBL kaiutin. Kiitos. Jes, hyvää joulua vähän ajoissa. Kiitos. Ei ne oli oikeesti iloisia. Eikö ollut? Oli. Joo. Mä en ole ihan varma, oliko se feikki ilosi vai ei. Niin, sama kuin ehkä naista mielessä, että oli tosi kiva nähdä. Niin, sit ei vastaa sun viestiä. Haluatko sä ostaa Mystery Boxin? Vähän kiinnostaa. No, mulla ei kuin pankkikortti. Onko sulla mobile paytä? Se käy. Mitä siellä on jotain? Siellä voi olla mitä vaan. Onko se tuon laatikon kokoinen? Mitäs tunti vielä pyörit täällä kylillä? Se on ikävä. No siis ei oo, mä voin luvata siellä sen. Voit testata kuinka kevyt se on. Että... Täällä on joku villasupat tai jotain. 12 euroa villasukat. No ei jos paha. Mulla ei aavistustakaan mitä siellä on. Mutta... No niin, let's go. Laitetaan hyvää. No niin, no niin. Mä menen tuonne seuraavaan kadun kulmaan sitten. Ostakaa! Tarvit oman Mystery Boxin. Siitä vaan avaa. Oho! Let's go! Let's go! Sähköhammasharjaa. Yes, tää oli hyvä. No niin. Ei oo muuta. Ei oo muuta. Yes. Yes, hei, kiitos hyvää paljon. Hyvää joulua. Yes, samoin. Ei, yes, no niin, no niin. Hyvää joulua. Samoin, kiitos samoin. Ei mitään, ei mitään. Ei oo mitään. No, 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 no. It costs, this is 13 euros, this is Mystery Box. No niin, 13 euroa Mystery Boxi, nopea check sisään. Siitä voit avaa. Ring light. Let's go. Kiitos. Yes, hei, hyvää joulua. Vähän ajoissa vaan. Yes. No niin, moikka. Haluatko ostaa Mystery Boxin? Osta. Joo. Paljonko Mystery Box maksaa? Niin se on 14 euroa. Aika kallis jo. Joo, no, mutta ei mulla oikein tilaa tollaselle. Niin. Tää on kokeilta tullut. Ei se ole tän kokoinen. Siellä on vähän pienempi tuote. Jätän tällä kertaa. Yes, ei mitään. Kiitos. Se miettii jo vähän. Kopion, paljon tää maksaa? Se on, me myydään päivälle 14, niin se on 14 euroa. Se on aika kallis. Paljon sulla on rahaa? Mulla on 4. Tiedätkö mitä? Joulumielessä. Oh. Saat sen 4 eurolla. Oh, yes. Let's go. Ei mitään. Siinä 4,20 euroa. No niin, vielä parempi. 4,20. Mikä sattuma? Yes. Avaa vaan. Näppis! Let's go. Uusi näppäinistä. Yes, kiitos. Yes, hyvää joulua yes. Vähän ajoissa. Kiitos. Yes. Nähdään. Moikka. Sulla on kylmä. Oh. Joo, siis tää tuli ihan sikakylmää yhtäkkiä. Et... No. Pusketaan läpi, ei se haittaa. Haluatko ostaa Mystery Boxin? Mitä? Haluatko ostaa Mystery Boxin? Ostaa. Joo. Voitko testaa, mitä paljon se painaa? Jos sä voit mut kivitakset paperissa, niin sit voit testaa, paljon se painaa. Kivitakset paperissa. Ei uudestaan. Sano sä ääneen, no niin. K, P, S. Et voi testaa, hitsi. 10.
Ei voi tinkiä. Päivämäärän mukaan. Sä voit tulla myöhemmin uudestaan, kun myydään 16 euron boksiin. Sitä tuli oikeet jäätävä. Niinku musta tuli mun sormet on ihan jäässä yhtäkkiä. Niin. Niinku menit yli 15 minuuttia ja yhtäkkiä tuli tosi kylmä. Mä pitää vetää tähän joku stabilization make-up. Haluatko ostaa mystery boksiin? Niin mä en tiedä mikä juttu, että täällä on kauheasti mykkiä ihmisiä liikkeellä. Siitä vaan avaamaan. Okei, okay, missä on meille? Lautapeli. Lautapeli, Skylines. Mä en oo, mut sä oot kohta. Okei, okay, kiitos. Yes, hyvää joulua vähän etukäteen. Yes, siitä vaan avaa. Siinä tuli... LED-valot. Nice. Let's go. Yes, hei kiitos paljon. Yes, hyvää joulua vähän ajoissa. Moikka. Tosiaan me meni vähän pidempään, mitä odotettiin kuvata noin videot, niin me tullaan vielä ensi viikolla uudestaan jatkamaan näitä innostuksella. Tänään on tosiaan 8. päivä joulukuuta, niin me kuvattiin nyt 16. päivä joulukuuta, niin ensi kesällä kuvataan varmaan kaikki loput. Katsotaan miten käy, let's go. Tänään on 15. päivä 12. Me ollaan kuvattu jo 16. päivään asti. Tänään me kuvataan 17, 18, 19 ja ehkä 20. Katsotaan miten käy, kuin nopeasti nämä menee, mutta ekana me tarvitaan jotain Lidlistä, let's go. MP, pitäisi ostaa näitä vai näitä pienempiä? Nää isommat on hienompia. 1, 2, 3, 8, 16, 17. Let's go. 17 joulupukkii, tää on päivä 17. Ja jos se henkilö on jo tilannut mun YouTube-kanavan, tää boksi on tänään ilmanen. Let's go. Se maksaa 17 euroa, mutta jos ootte tilannut mut YouTubessa, se on ilmanen. Mikä on YouTube? Jos ootte etukäteen tilannut. Onko se Fabian Rankainen? Onko se tilannut mut? Ehkä. Katsotaan. Mä en usko, että mä oon tilannut. Niin, sen. Niin. Mut kyllä mä oon kattonut sun videoit. Niin, kannattaa tilaa. Mikä pettymys? Oh, en oo tilannut. Et oo tilannut. Onko sulla 3 euroa vaihtorahaa? Kyllä mulla on. Ootte se varmoja? Siellä voi olla mitä vaan. Joo, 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 me halutaan se peruna, jos siellä on peruna. Joo. Tai sen näet, on se taas rehellisiä. No niin tyhmää, me hävitään tässä. No. Todennäköisesti joo. Eikö siis? Mitä? Siitä vaan avaa. Siellä ei oo perunaa. Holy s***! 17 joulusuklaapukki. Let's go! Haluatteko te... Meneekö ne reppuun vai haluatteko te muovipussiin? No niin, hyvä, oli rehellisiä nuoria kerrankin. Näyttää vähän epäilyttävältä. No niin, let's go. Kiitos paljon. Yes. Let's go. Hyvää joulua. Moikka. Tuntuu niinku oikeasti pahalta noiden nuorten puolesta, että yritti huijata. Niinku... Huomaa, että jotain mennyt pieleen jossain vaiheessa. Siis eka ne pikkupojat ahisteli meitä, ei vaan mua, vaan myös mun kamerahenkilöä. Ja sit ne yritti pölliä sen paketin. Ja sit sen jälkeen tuli yksi ja sit samassa karsiporukasta, ei mä oon tilannut sun kanavan, saanko tän ilmaiseksi. Niinku... Come on, nyt ei valehdella vähän paremmin. Moro. Moro. Tää me myydään päivälle 18, tää maksaa 18 euroa. 18 euroa? Tää on aika kallis. Come on. Niin, semmos se on. Siellä voi olla mitä vaan. Kymppi. Mitä? Kymppi. Mitä veikkaat, jos aloitte haukkuun mua, miten saatte sen boksin? Niinku mitä ei mitä vei. Niin mä tiedän. Mä en haukku. Niin mä tiedän. Sen tää oot käytöstä pois, mut se on 18 euroa. Mä tiedän että sulla on rahaa, niin ei se oo siitä kyse. Mut ei sä välttämättä kannata ostaa, kun se on mysteeri. Mä en halua painostaa. Saanko tuntea sitä? Älä avaa sitä, niin sit ollaan hyvin. Aika kevyt. Kun mä vähkivi. Noniin. Let's unbox it for the camera. Voi vitsi! Riisel. Okei. Ei se ole boksi on mun. Joo, boksi on mun. Ei kuulu siihen, valitettavasti. Maksaa! Se on boksi sisällä, että on se tuote. Mut se on arvokkaampi kuin 18 euroa. Se oli mystery boksi, se voi olla mitä vaan. Mä varoitin. Okei. Don't subscribe to this. Mitä? Jes, kiitos paljon. Hyvää joulua. Kiinnostaako teitä mystery boksi? No ei. Ei kiinnosta. Vähän kiinnostaa. Sua kiinnostaa. Mua pelottaa. Miksi sua pelottaa? En mä tiedä. Tuu vaan. Mä lupaan sen arvosta. Se on tänään ilmanen. Sulla on onnen päivä. Yllätä. Avaat sen ja saat sen mitä siellä on. Liiseli hupparille. Let's go. Oh my days. Se oli siinä. Ei ollut vaikee. Let's go. Kiitos paljon. Hyvää joulua. Samoin. Hieman meidän tän session boksit. Nyt tuntuu olevan kauhean aggressiivisia ihmisiä tällä keskiviikkoilta. Mä en tiedä mistä johtuu. Et tuntuu, että nämä kaikki olisivat mun boksin ja mun rahat ja niin kaiken mahdollisen. Mutta ei se mitään tommosia käy. Et se on vähän pahalta tuntuu, kun yrittää jakaa joulumieltä.
ja ne yrittää valehella, että on tilannut sun YouTube-kanavaa ja kaikkea tommoista. Niinku, ei se boksi kuitenkaan ole kauhean arvokas loppujen lopuksi, se on nyt hauska valehella, mutta se ei ole se pointti ollenkaan. Et, kun me lopetan tän kuvaussession tähän, meillä on 5 luukkua enää jäljellä ja me nähdään ihan kohta. Let's go! On pari tuotetta, 1 tuote on postissa, 1 on mulla mukana ja loput puuttuu, loput 3, niin me käydään nyt hakemaan ne. Tai ostamassa ne. Siis mä ajattelin ostaa Mystery Boxin Airfryerin ja mulla ei itellä oo, vaikka mä haluaisin Airfryerin. Mä en tiedä, nää on vähän liian halvan tuntuset. Nää maksaa 30. Ja musta tuntuis pahalta laittaa sen boksiin 30 kuulokkeet, kun se maksaa 23€. Niin, et se budjetti enemmänkin 50-100. Mut mä ajattelin näitä, nää aika, niinku nää tuntuu oikeesti mun mielestä tosi hyviltä. Jingle bells, jingle bells. Nois, tää on vissiin meidän kalleen tuote tähän mennessä, joo. Moro. Onko siellä tuota airfryeria jossain? Tätä mä olin kattonut. Tää kutsi on loppunut. Mitäs meni tosta? Siinä oli mun suunnitelma. Nää vähän puskee mun rajoja. Tai siis eikä vähän vaan. Kun nää kuulokkeet on jo 60, niin mä en pysty ehkä ostamaan ihan 260 juttua. Valitettavasti meidän budjetti ei ole loputon, se tulee omasta pussista. Mutta jos pitäisi tykkäyksen tähän videoon, niin se auttaa seuraavaan budjettiin. Mä olisin halunnut tosiaan sen airfryeria, se oli se tuote, missä mä olin eniten innoissani. Mutta sitä ei löytynyt, niin mennään nyt giganttiin nopeasti. Jotain mitä löydetään sieltä. Jotain spontaania. Näyttääks tää paremmalta kuin nää? Itseasiassa joo. Joo, tässä on meidän panostaja. Tää on päivä 21. Let's go! Oli vaikea avaa. Se on vielä pakkauksessakin. Tää on kyllä meidän painavin tuote tähän mennessä. Ekaks. Kapau! Kattokaa tätä. Wow. MP mun parta. Ei kasva oma parta, niin tää on aika hyvä. Haluan nyt joulupukkia halata, että mä voin kertoa lapsille näin. No niin, no niin. Nopee hali. Hui, aiku ihan. Let's go. Samoin. Mä olin niin vakuuttava, että mä sain jo halin. Just meni 10 000 tilaa rikki, mikä on niinku ihan huikeet ajatella ees. Ja sen perässä meni 11 000 putkeen. On niinku mindblowing, miten nopeasti menee rikki. Ja mä lupasin, että meidän partosiin 10 000, se tapahtuu lähiaikoina. Jos se ei ole tapahtunut jo hatun alla, ette voi tietää. Mutta se video on tulossa kohta. Let's go. Kiinnostaako ostaa Mystery Boxi? Ei, ikävä kyllä on varaa sen. Jees. Mitä jos olisi ollut 2 senttiä? Kiinnostaako ostaa Mystery Boxi? Paljon se maksaa? Myydään päivämäärän mukaan, se on tänään 20€. Aika paljon. Oos rohkee. Let's go! Siitä voi tavata. Mitä tää on tää? G502 pelihiiri. Mä en tiedä, onko se ajankohtainen sulle, mutta... No mä voin antaa tämän mun pikkuvelille. Let's go! No niin. Jes, mut kiitos paljon. Kiitos. Hyvää joulua. Oikeesti hyvä. No niin, mahtavaa. Oli oikeesti hyvä. Hyvää joulua. Onko se aina vähintään kuitenkin euroa? Tää on 22€ nyt. Se on aika paljon. Mitäs siitä voi kaikkia voittaa? No siis se on nyt tyhjä, kun mä just myin. Et siellä ei nyt oo mitään. Onko se koskaan mitään edes? Just myin hänelle pelihiiren. Mitäs kaikki? On siellä aina jotain, kun mä myyn sitä, mutta nyt ei oo mitään, kun mä myyn just siinä. Aina kaikki on? En mä voi kertoa, se on mysteeri. Lasmandor. Ei kun ho ho ho! Kiinnostaako sua Mystery Boxi? Paljon se on tänään? Se on 21€. Me ollaan vähän erilainen joulupukki tänään, että se maksaa rahaa. Okei. Okay, no aika kallis Mystery Boxi. No niin, tää sit on meidän painavin Mystery Boxi tähän mennessä. Painavi. Mä varotan. Okei. Okay. Shop! Buu! Jumalauta, mitä täällä on oikein? Ei saa! Nokko, joo! Mitä? Let's go! Mitä 24 päkki? Tää on vielä mun... Ei ihan lemppari, mutta melkein lähellä oli. Ui, let's go! Ui, vitsi. Yes. Hyvää kiitos, joulua! Fabia. Hyvää joulua! Kiitoksia. Oh no no no! Suklaasirkkoja. Suklaaheinäsirkkoja. Tää on ilmanen. Joo, mä annan tän jollekin. Itse asiassa mä annan tän ekana. Toivottavasti joku ottaa sen. Mitä joku otti? Eiköhän, let's go. Lasmondorin Mystery Boxi. Se voi olla mitä vaan. Suolakurkuista heinäsirkkoihin. Kiinnostaako sua Mystery Boxi? Ostaa. Tää on ilmanen tänään. Tää on Lasse Lasmondorin sponsoroima. Voit avaa ja saat mitä siellä sisällä on. Eihän sirkkoi. Suklaaheinäsirkkoja. Lähes totuttu erilaisiin sirkkoihin, mutta ei puhuta siitä. Let's go. Hyvää joulua. Moikka. Mitä se meinas erilaisiin sirkkoilla? Kiinnostaako sua ostaa Mystery Boxi? Sorry. Se maksaa. Sorry. It costs. English? No English. Bro oli innoissa avaa sen ennen kuin mä en sano mitään. Joulupukki aina antaa, mutta kuka antaa joulupukille? Kiinnostaako sua ostaa Mystery Boxia?
Mystery boxi, siellä voi olla mitä vaan. Paljonko maksaa? 22 euroa. Aika kallis. Onko siellä joku iso juttu siitä? Tarvitsen kantaa jotain iso juttu. Tää on itse asiassa meidän kevyin tuote tähän mennessä. Eli joku ihan sikka pieni. Siitä voit avaa. 5 rahaa lippuu Finkinoon. Kiitos. Yes. Hyvää joulua. Hyvää joulua. Kiinnostaa teitä ostaa mystery boxi. Mitä siellä on sisällä? Mystery. Me myydään päivämäärän mukaan, niin se on 23 euroa. Mä oon joulupukki. Mä oon joulupukki. Alva, Alva. Mä ostan mystery boxin. Et sä tarvii sun kumppanin lupaa. Let's go. Ei. Se oli vitsi. Mä en oo oikeesti joulupukki, mä oon valeasussa. Mä käyn nostamassa 23 euroa, kun tulos päälle. Haluatko, että mä venaan sua? Joo, joo. No mä lupaan venaa sua joulumielessä. Hei, kommentoikaa alas mun joulupukin asuu 1-10. Mä odotin sua syvään ja hartaasti. Siitä vaan avaat. Tästä vaan. Joo. JBL:n kuulokkeet. Oh, kiitos paljon. Let's go. Saanko antaa halaa? Totta kai. Hyvää joulua. Kiitos paljon. Yes. Tänään on 24. joulukuuta ja Mystery Boxin sijaan toteutetaan ensimmäisen vastaantulijan toive. Let's go. No niin, tavoitteena löytää joku kysy, mitä se toivoo joululahjaksi ja toteuttaa se. Moro. Voit mä kysyä sun tyttäreltä yhden kysymyksen? Joo. Me kuvataan YouTube-video, jos ei haittaa. No, jos tuntuu, että mun vaimo ei halua, että mun lapsi on missään tällaisessa. Joo, joo, se on joululahja mielessä. En tiedä siltäkään. Jes, ei mitään, ei mitään. Haluatko vastata kysymykseen? Mitä toivotte joululahjaksi? No ei oikein ole vielä mitään toiveita. Joo. Ei toiveita. Se oli siinä. Onko sulla tuolla mystery boxi sinne? Se on tyhjä, siellä on kuplamuovia. Voit näyttää tuolla tyhjä. Oletteko te halunnut mystery boxin? Joo. Niin sitä mä ajattelin. Tiedän, naiset aina haluu vaan mystery boxia. Voit mä kysyä sun tyttärille kysymyksen? Do you speak English? Can I ask your daughter a question? Yeah, please. What do you fish for Christmas? Alicante. Can we go buy it for her right now? Like right now? I'll buy it for her. Okay. Can you put this on your head? Let's go! Yeah, there's a toy store right there. We can go check. Did I find it? What do you want? Yeah, where is it? Anything. You want that one? You can get anything you want. One toy. Yeah. Yeah, if you want bigger one, you can choose bigger one too. So there's this one. Maybe there's. Yeah. One. Yeah. That's no problem. If that's what she wants, that's what she wants. Okay. Let's go. Yeah. Thank you. Here you go. Yeah. Merry Christmas. Bye bye. Yeah. Mä painasin ostaa jotain kallista. Tai niinku jotain isoo. Mut sit ostin vaan niinku paksemmas pientä palloa. Mun oli oikein hyviä, se tykkäs niistä tosi paljon. Siinä oli vuoden 2022 joulukalenteri ja mun ainoa joululahjatoive ois, että sä pistät tykkäyksen tähän videoon, menis mulle ihan sikana ja tukis mun kontenttia todella todella paljon. Tän Mystery Boxin idea ja tavoite oli vähän jakaa joulumieltä, vaikkei suurella budjetilla liikuttukaan. Ensi vuonna isommin, ensi vuonna paremmin. Mä lopetan videon tähän. Hyvää joulua, uskokaa itteenne ja voitte saavuttaa ihan mitä vaan. Let's go!